No niin, päivää, iltaa, vittu ihan samaa mitä huomenta. Niin, nyt minä tein sen eka testivideon, viime videon tästä kamerasta. Tai tuosta linssistä. Siinä nyt kävi joku semmonen mulla, että kato kun sehän nyt vieristää ne vitu värit. Se kuva ei ole ihan tarkka siinä, se johtuu siitä kun se on vasta minun eka testi, elikkä se kuva sitten ajetaan kohdalle, eli minä en käy kaako sieltä, mistä pitää katsoa. Ja sitten kun tätä pyöritellään suuntaan toiseen, niin se tarkentaa tai sumentaa sitä kuvaa. Eli sitä pitää löytää sitten se oikea kohta sillä. Mutta se nyt ei ole se ongelma, vaan se on se ongelma, että kun se tekee ne värit. Ja siinä kun minä tilasin tämän, niin siinä oli kaksi vaihtoehtoa tälle linsille. Se oli no filter, eli siinä ei ole jotta filteriä. Ja sitten on joku IR light. Mikä vittu oli ehkä joku semmonen filteri, on se toinen. No minä otin no filterin kanssa, mä sitä vittu se mitä filteriä tarvii. Niin. Oi vittu. Se johtuu just siitä nyt kun se kuva on päivävalossa, se näyttää kasasemmalta, vaikka kun voit hankkeen, niin siinä tulee semmonen vaaleanpunainen sävy. No se johtuu siitä kun siinä ei ole nyt sitä vitun filteriä. Minäpä laitan sen firman linkin sinne, niin kaatokkepa vittu sieltä. Jotka nyt ymmärtää sinä näihin kameran tekniikan peliä ja linssien tekniikan peliä. Että mikä se on tämä filterihomma? Saisiko sen korjattua mahdollisesti editointiohjelmassa jolla RGB tai jolla filterihommalla, että saapko ne korjattua ne värit editointiohjelmassa? Se minua kiinnostaa. Vai joudunko minä nyt vittu tilloamaan se uue, se vitun filteri tai se linssi, jossa on se filteri mukana? Pitää vittua. Ja se minua nyt ihmetyttää kaikista, että minkä takia sitten semmosia linssejä myydään, jossa ei oo sitä filteriä, jos sitä kerran tarvittu. Ja se kamerassa on normaalit värit sen kanssa, niin miksi minkä takia semmosia vaihtoehtoja myy, missä ei oo sitä? Ei vittu näin ve. Tämä kikkapuulla lenttää kohta, saa köpreikon kohtalo tämä pitun laatikko. Hyvää kameraa on, mutta muuta ei oo hyvää kameraa, mutta tämä linssiongelma nyt alkaa. Vittu tästä tullua uusi tarina vielä tästä linssihommasta. Tästä tullut. Nyt alkaa Merinun öljypohjaa muistuttamaan tämä tarina vittu, kun minä olen tässä monta viikkoa joudun odottamaan tätäkin vitun linssiä saatan. Mä oon tullut tullien läpi ja mä oon tullut vaikka mistä helvetin luukun läpi, niin sitten sitä puuttuu joku saatana filteri. Vittu kun minä soitan sinne helvetin paikkaan, minä kysyn, että what the fuck, where is the filter? Why you send me a fucking camera with no fucking filter? Ai suus, no filter, why you send? Don't you understand? I don't know the camera technicues. Why you, I am the amateur in the camera technicues. I don't understand the camera inside, but this the fucking filter here. Why you send, motherfuckers, the filter to me? There is no air filter, helvetti. Niin niin nyt joka nyt oikeasti tietää näihin tekniikan pieleen, kyllä sitä nyt väkisin silläkin väkijoukosta minun katsosta löytyy, niin joku vitun kameratekniikko, niin joka harrastaa mitä kamerat ja on perehtynyt näihin muutenkin tähän kameran tekniikkaan, niin voi kertoa mulle, että se on minun päällimmäinen kysymys, että saanko minä korjattua jollain. Vaikka editointiohjelmassa se väriongelma. Ja joudunko minä nyt oikeasti tähän jonkun pituun keksin. Minusta se on niin, minun käsitys on se, että tämä sen pystyisi korjumaan pelkällä sillä, että tähän linssi etteen laitettaisiin joku vitun filteri nyt. Joku vaan tuohon, niin se korjuu ne värit normaalis. En minä, että vittu minä en jaksa edes miettiä, kun tämä lentää tämä paska kohta seinä. Alkaa olla mua vaan. Mutta onneksi mulla on silti kaksi kameraa, kun kolme kameraa tuossa. Tämä on hyvä GoPro, se männää vaikka se on paskat äänet. Ja kuvaushommat ei keskevy. Mutta tämä olisi mukava ollut saada nyt niin kuin jengiin mukaan. Katsotaan kauan, kun se hermo kestää. Nää rupeaa vittu rytisemmään kamerat pitkin seiniä. Mulla kun ei toimiin pitkä tuo pinna ole. Sitten loppusa. Sitten kun se rupeaa rasahtelemaan, niin rupeaa kamerat lentelemään. Mutta toivottaa, että ei tarvi antkoa Sonin kokkepreikon kohta. Mutta katsotaan.
Katsotaan, löytyykö sitä nyt apua vai? Mitä teette? Tilaatteko joskus sitten se toinen linssi vai? Mitä? Oho! Okei, okay, it's time to end the video. Hello. Hello. Goodbye.